Terve taas kaikille. Ja nyt ei ole mikä tahansa päivä, vaan tällä paloelimellä on syttynyt sota. Niin kuin näettekin, mulla on aseita YouTubessa. Niin kuin Pisteen kanavalta varmaan osa jo voi nähdä, niin meillä on täällä suursota nyt käynnissä. Me ollaan nyt... Tää on siis ehkä spoilaa tulevaisuudesta, en tiedä. Niin Pisteen eka jakso, niin se ei ole ihan tämmöstä, vaan me ollaan niinkö Pisteen jossain, niin monesko jakso, niin en muista. Niin me siinä tuli mieleen, että me hyökätään niinkö legit meidän vihollistiin. Täkkiä pitää nyt, täkkiä suojelu. Parasta tehdä tämä, siellä on vielä vihollisia tuolla alueella. Piste kuvaa just tänään vielä toisen jakson, mutta ei julkaise sitä tänään. Nyt siellä taitaa olla viholliset aika lailla maassa. Niin me voitais nyt mennä tonne alas. Me voitais mennä nyt tsiikailemaan tätä paikkaa tässä. Ja muuten tää bugaa tää peli ihan hirveästi, kun se pitäis olla hardcore sydämet. Se pitäis olla hardcore sydämet, mutta kun tässä ei ole. Siis meitä on tosi monta saman nimistä pelaajaa. Siis me ollaan niinkö opetettu toisiamme. Ja me aina poistaa videon paussa-aikana ne kuolleet niin palvelimen ja laittaa ne uudestaan, niin sillä tavalla ne voi vissiin riistulla. Tai ne tekee mahdollisimman nopeasti. Okei, siis tää on tuhottu kaupunki. Me ollaan siis tuhottu tämän. Meihin ollaan hyökätty ja me tehtiin vastaisku. En usko, että näettekö te. Tuolla just on. Otetaan tästä lava-ase. Mä en tiedä, että räätikö se mä en kuulu. Mä menen jotenkin tän raunioitten jotenkin, jos mä nyt sekasin. Joo, tässä. Ja nyt se varmaan kaatui. Siis miksi tää koko ajan tulee jotain vastaan? Mä en tiedä, mutta... Mä en tiedä näkyykö se teille, mutta täällä tulee koko ajan vihollinen. Onko nuo evakuoit? Ei, nyt pitää mennä suojiin. Meillä on sen verta tummat armorit tänne, niin... Nää näkee tänne, niin ne armorit, mä vaihdan skinia pelkästään tätä varten. Mä näin tuolla jossain. Mä en nyt ihan aivan varma oo. No nyt ainakin pitäis olla saatunut sieltä päin tuleva. Niin joo, kun mä olin täällä ihan yksin, niin tuolta tuli jotain tyyppejä. Oota. Mä voisin vettää sarjatulen tonne, niin en usko, että sitten tulisi ainakaan. Tää on sota. Ei. Just. Tästäkään ei näy täydellisesti. Oi. Äkkiä, sinko. Suomalla on muuten tämmönen. Aika lailla joo tämmönen. Tonne vaikka. Ja tää sinko toimii jotenkin sille, että ainakin 3 tai 2 metrin päähän niin mennään se iskuräytysiin. Eli mä nyt tässä niinkö voin sillä että tässä on me. Sitten tuolla on huoneen, tuossa mennään ovesta ulos siellä ihan peessä. Niin sinne asti menee nuo. Mä en tiedä jos
joku olisi kattonut videoita, niin ei varmaan tiedä, mitä tuo näyttää. Tässä on siis vissi ollut kirkko, jos oikein muistaa. Tääkin on. Ei voi korjata. Tässä on siis ollut armeija. Ja jos joku ei tiedä, niin tää on ihan umpituhottu. Mulla voi chatti koko ajan päällä, mä en pysty sammuttaa, koska muuten mikkikin sammuu. Okei, me taidettiin nyt kaataa ne kaikki alas. Parasta mennä ja äkkiä tänne ylös. Mä en tiedä mitä sanoa, mitä miettiä, mitä ajatella. Tästä videosta ei tule kauhean pitkä, vaan täältä mä näytän teille, että millaista täällä on olla ainoana armeijan jäsenää, kun toinen on kerhossa. Niin täältä tää näyttää vähän yksin täällä. Tää ei tiedä milloin viholliset käy päällä. Sitä ei muuten ikimaailmassa voi tietää milloin muuten on viholliset käy päällä. Ne voi yllättää ja ihan liiankin hyvällä tavalla. Mäkin pidän tämmöset Fortnite-rakset, niin kuin kaikki Fortnite-pelät ei pahalle. Ei kaikki, mutta joku semmoset, jotka on ihan hyvä voit vettää. Jos mä kuolen, niin silleen niin. En mä vedä. Okei, tää video taisi olla jo ehkä tässä, niin kiitos kun katsoit tätä videoa. Me näemme taas seuraavassa jaksossa. Mä voisin tehdä päivityksiä tältä ja se on moro.